Tervetuloa STI-luennolle. Minun nimeni on siis Santeri Marjo Korpi, olen STI:ssä pääsihteerinä. Ja tässä ennen kuin lähdetään luennon pariin, niin muutaman sanan sanon. Täällä on taas syysohjelmia jaossa pöytien päässä, ottakaa niitä mukaanne. Ja meillä nämä eksegetiikan luennot jatkuu. Ja myös esimerkiksi huomenna on kiinnostava Timo Eskolan luento sitten toisesta kirjasta, mikä on tämän vuoden aikana häneltä tullut. Eli nyt käsittelemme tämmöistä kansainvälisessä julkaisusarjassa ollutta ikään kuin pääteosta, koko uran huipentumaa, New Testament Semiotics -kirja ja tämän luennon aihe, siis mitä semiotiikka ja merkitysteoria tarkoittavat käytännössä Raamatun tulkinnalle. Ja huomenna samaan aikaan kello 14 on sitten puolestaan ST-julkaisemasta Justitiasta arvosodan aikakausi luento. Ja siinä on teema identiteettipolitiikka, provokaatio ja propagandan kieli, woke ja median aggressiivinen retoriikka, eli tämmöinen ajankohtaisempi teema sitten siinä. Tervetuloa sinnekin luennolle mukaan. Ja monta muutakin kiinnostavaa luentoa on. Tutustukaa näihin ja meidän kotisivulta st.fi myös ohjelma löytyy. Toiseksi täällä on Kulmakivi-tiedotuslehteä, josta on tässä pari viikkoa sitten tullut uusi lehti täällä jaossa. Kulmakivi tulee meidän kaikille tukijäsenille. Jos ei sulle vielä sitä tule, niin se voi tilata myös sieltä st.fi ja kohdasta tukijaksi. Siellä ohjeet, miten tilataan. Ja näin pystyt olemaan tukemassa meidän STin toimintaa ja mukana rakentamassa parempaa tulevaisuutta, hengellistä tulevaisuutta Suomessa, ja kuulet myös Kulmakiven kautta sitten vähän, mitä STI:ssä ja teologiassa noin ylipäätään tapahtuu. Mutta tämän pidemmittä puheitta, semiotiikka ja Raamatun tulkinta on nyt tänään aiheena. Timo Eskola, kaikille varmasti tuttu, ole hyvä. Kiitos. No niin, hyvät ihmiset täällä paikan päällä ja siellä vastaanottimien ääressä, niin kuin 60-luvulla televisiossa sanottiin. Tämä on toinen luento. Ensimmäinen luento löytyy netistä STI:n sivuilta ja paperilla ja sitten videoituna. Nyt lähdemme sen käytännöllisempään puoleen, koska teoria on täysin hyödytöntä Uuden testamentin kohdalla, jos sitä ei voi Raamattu teologia ja Uuden testamentin teologiaan soveltaa tämä mun kirjani siihen. Tietysti myös pyrkii, ja tässä on nyt jotain esimerkkejä, joita on siellä kirjassa sitten käytetty. Tähän alkuun voisi tallentaa netissä tällä hetkellä pyörivän semmoisen humoreskin, joka selittää, minkä tähden Savossa terveyskeskusten jonot on lyhempiä kuin muualla. Siellä hoitaja sanoo potilaalle, ootelkaapa tässä hetkosen verran, lääkäri tulloo kohta ja tappoo teidät. No tätähän ei kaikkialla ymmärretä. Jopa yhden kieliryhmän puitteissa, suomen kielen puitteissa, merkitys on hyvin alueellinen asia, eli siis, että merkitys vaatii aina analyysiä, diagnoosia, pohdintaa, vertailua ja tämmöisiä esimerkkejä on meillä paljon Aurajoen rannoilla, savolaisia ei naarata. Mutta asiaan pohditaan, miten merkitys muodostuu, ja pieni kertaus siitä viime kerrasta, mitkä apuvälineet meillä on sille, että abstrahoidaan teologiaa ja kirkon oppia niiden tekstien pohjalta, mitä meillä on käytettävissä. Jos pidetään mielessä kolme tekijää, niin se riittää meille siitä ekasta luennosta. Koska sanat on yleiskäsitteitä, niin merkitys muodostuu lauseissa. Sanakirjan sanat eivät voi edustaa varsinaisia merkityksiä, vaan ne ovat vasta lähtökohta sille aika monimutkaisellekin prosessille, jonka avulla merkityksiä sitten luodaan ja laaditaan. Teksti on kommunikaatiotapahtuma, eli kun niitä lauseita sitten on muotoiltu, kun Jeesus on
muotoilulauseita. Oppilaat ovat niitä tallentaneet ja rakentaneet niistä pieniä narratiiveja evankeliumimateriaaliin, kun Paavali on valmistanut puheita ja sanellut kirjeitään, niin se on ollut kommunikaatiotapahtuma. Ja silloin tapahtuu tämä koodaus, coding, mikä tietysti edellyttää sitten meiltä lukijoilta decoding, eli siis sen koodin purkua. Ja tämä, vaikka tämä kuulostaa hirveän yksinkertaiselta nämä periaatteet, niin viime kerralla katsottiin, että koko filosofia, historia, kielifilosofia, historia ja vähän kieli, lingvistiikan, kielen tutkimuksen, semantiikan merkityksen historiakin pyörii näiden ympärillä. Eli mä oon usein täällä toistanut silloin joskus, kun olin vielä työelämässä, että suuret filosofiset kysymykset ovat hyvin yksinkertaisia ja suuret teologiset kysymykset myöskin, vaikka sitten niiden käsittely voi olla tosi monimutkaista. Eli kommunikaatiotapahtuma sillä tavalla, että kun koodataan, kun lauseissa ilmaistaan jotain todellista meidän elämästä tai Jumalan todellisuudesta, niin silloin valitaan sieltä sanakirjasta näitä yleiskäsitteitä ja niiden avulla sitten kuvataan yksityistä. Eli yleisen ja yksityisen, universaali ja partikulaarin värinen klassinen ongelma on näissä ratkaistu siinä vaiheessa, kun on tajuttu, että merkitys muodostuu lauseissa ja niitä meidän täytyy tutkia. No, mitä lauseista voidaan sanoa? Kolmanneksi lyhyesti vain sen, että lauseiden merkitys ei ole mitä tahansa. Lauseiden merkitystä ohjaa ja rajaa monta eri tekijää. Siellä on tämä diskurssiivinen resistanssi, eli on olemassa niitä sen ilmaisun tekijöitä, jotka vastustaa vapaata mielikuvitusta. Ja keskeisiä näistä ovat tietysti, tai siellä on totta kai näitä idiomaattisia kielen juttuja ja kulttuurisia ja uskonnollisia tämmöisiä tapoja ja muita, jotka sitä ohjaa. Mutta sitten nämä narratiivit, koska ihminen nyt vaan tuntuu jatkuvasti käsittelevän asioita narratiivin muodossa, ja niin tapahtuu myös Uudessa testamentissa. Kertomuksellisuutta löytyy joka puolelta. Ja tällä tavalla nämä kolme kohtaa riittävät nyt kertaukseksi siitä ykkösluennosta, ja nyt lähdetään sitten katsomaan konkreettisesti, että mitä tämä tarkoittaa tekstien kohdalla. Mulla on taas tänne vähän pidempi moniste, niin tuolla netissä STI-sivulta haettavissa, ja siinä on vähän enemmänkin materiaalia kuin mitä, tai lauseita ainakin, kuin mitä täällä ehditään käymään läpi. Mutta ainakin jos vanhat merkit paikkansa pitää, mutta siis se ei haittaa, vaan antaa rungon meille tähän käsittelyyn. Ensimmäinen lähtökohta on se, mikä jo tuossa mainittiin, että merkitys on lauseissa, ei etymologiassa. Ja otetaan pari semmoista tavallista esimerkkiä, jotka on enemmänkin sitten kulttuurisia. Olette ehkä kuulleet monenkin kertaa, mitä tarkoittaa, kun Jeesus kutsuu Herodesta ketuksi. Selitys ei löydy sanakirjasta, ei kettusanan etymologiasta. Ja sitä on turha hakea myöskään suomalaisista kansansaduista, koska kyse ei ole siitä kansansadun ovelasta ketusta, joka huijaa karhua ja saa itselleen etua. Ei. Vaan antiikissa kettua pidettiin kurjana ja likaisena eläimenä, eli kettu oli sama kuin meillä tämmöinen kapinen koira. Ja se on kulttuurinen tekijä, sellainen asia, jota ei voi enää muuttaa. Se täytyy vaan oppia tietämään, että asia on näin. Ja sen jälkeen voimme ymmärtää Jeesuksen lauseen, joka on aivan hirvittävä, kun hän sanoo Herodeksesta tällä tavalla, että Herodes yrittää estää hänen toimintaansa, Jeesus sanoo, että menkää sanomaan sille rotalle tai kapiselle koiralle, että hän kulkee tänään ja ylihuomenna, ja sitten se jatkuu. Se on tämmöinen eskatologinen vahva lause. Ja taustalla on tietysti ajatus, että Israelin kuninkaat ja hallitsijat ovat langenneita
apostaatteja elävät Jumalan vihollisina. Jumalan sana tulee heille jyrkempänä vielä kuin tavalliselle kansalle. No niin, tämmöinen pikkunen merkitys pohdinta ketusta. Entä mitä tarkoittaa, kun Jeesus puhuu tulevaisuudesta Israelin uudistuksesta ja sanoo, että sen koiton merkkejä, kun nähdään, niin kesä on lähellä. Suomalaisille tämä on ollut hyvin vaikea lause, koska suvivirsi alkaa heti soida ja tulee se lämmin keväinen kiva. On vapaus ja vihreät niityt ja lapset kirmaavat pihalla ja vanhempienkin elämä vähän helpottaa. Se on täysin väärin. Kesä on Lähi-idässä kuuman pahteen aikaa, sellaista aikaa, että kaikki elollinen tuhoutuu, ruoho palaa, vilja kuivuu peltoon, jäljellä on vain polttavaa hiekkamaata. Esimerkiksi Kuolleenmeren laaksossa on kesän lämpötila noin 40 astetta varjossa. No, oli se Suomessakin nyt viime kesänä, mutta ei ollut kivaa silloin, kun kaikki palo pihalla. Eli eskatologinen kesä on tulossa, sanoi Jeesus, ja silloin on tiedossa tulta ja tulikiveä. Eli merkitykset muotoutuvat lauseissa monen taustatekijän mukaan. Osa niistä on kulttuurisia, osa on sellaisia, että siellä on joku tämmöinen vanhan testamentin uskonnollinen kertomus jostain vaikka patriarkasta tai temppeliin liittyvä asia tai joku. Ja ne vaikuttavat siihen, että miten se merkitys sitten avautuu. No mä otan yhden laajemman esimerkin nyt tässä ykköskohdassa. Ja se liittyy termiin lain teot. Mitä lain teot tarkoittavat? No, tämähän olisi aika uskalias temppu ihan tavallisessakin luennossa, joka käsittelisi Paavalin teologiaa, mutta nyt kun pohditaan merkitysteoriaa, niin meillä on nyt tänne tarkennettu, fokusoitu näkökulma tähän. Tähän on yksi kiistellyimpiä Paavalin teologian aiheita. Voisi sanoa, että juuri lain tekoihin liittyy nyt tämä New Perspective on Paul NPV-tutkimus, jota on 40 vuotta pidetty Paavali-tutkimuksessa. Ja 3 tai 4 suomalaista helsinkiläistä eksegeettiä on siitä kirjoittanut. Eli Suomessakin se on ollut aivan kärkihankkeita. Maailmalta on ollut hyvin vaikea löytää sellaista Paavali-tutkijaa, joka ei olisi jollain tavalla ollut siihen sitoutunut. Sen tähden on mielenkiinnosta vähän nyt pohtia, että löytyykö siihen minkäännäköistä vastausta, koska tämä on hirveän ristiriitainen se käsittely tietenkin kansainvälisestikin. No, mitä tutkijat ovat sanoneet? Yhden mielestä Paavali on todellisuudessa suhtautunut lain odottamiseen myönteisesti, eli että Paavali oli kunnon synergisti ja semmoinen innokas lain noudattaja, joka ajatteli, että ei se niin vakavaa ne pelottelut, mitä niihin liittyy, vaan että lakia nyt täytyy vaan sitten noudattaa, koska ihminen ei voi muuten pelastua. Kuulostaa tietysti luterilaisen korvissa vähän oudolta. Toinen taas on ehdottanut, että nämä lain teot on Paavilla tarkoittanut semmoisia identiteettimaakkeja, juutalaisen identiteetin merkkejä ja luojia. Niin kuin tietysti ympärileikkausta, mutta siis puhtaa säännöksiä myös ja tämmöisiä. Mutta siis tämmöisiä vain niin kuin rajakohtia, jotka rajaavat kansan identiteettiä pakanoihin päin. Ja nämä ovat siellä taatusti vanhassa testamentissa nämä aiheet, ja Paavali on niistä kirjoittanut, mutta se on hyvin hyvin kapea käsitys siitä, mitä lain teot tarkoittaisi. Ongelmahan tietysti siinä, että Paavalin tekstissä lain teot ovat jotenkin negatiivinen juttu. Mutta vanhassa liitossa Jumala vaatii kansaa noudattamaan lakia. Ja tämä on tietysti nykytutkijoillekin sellainen ristiriita, joka jotenkin täytyy selvittää, että ei kai Paavali nyt voi sitten lakia tuhota. Ja Paavaliahan epäiltiin antinomistiksi. Siellä on koko roomalaiskirje täynnä sitä pohdintaa, että Paavalihan on se, joka hylkää nyt sitten Vanhan testamentin Tooran. Eikä hän niinkään tehnyt. No, kolmannen tulkitsijan mukaan tämä lain teot on Paavalin keksimä termi.
vähän tämmöinen kuin tekaistu termi, jonka avulla hän halusi antaa vääristelyä ja synkän kuva juutalaisista. Eli se on propagandatermi. Arvaatte kyllä, se on suomalaisen eksegetiikan tuottama tulkinta. Tämä kaikki on meille aika tuttua täällä, tämä tausta. No, tulkinnan uusi paradigma antaa laajemman perspektiivin, ja sitä me nyt sitten tässä käsittelemme. Mitä vanhan testamentin taustaa, minkälaisia narratiivia, suorastaan tästä metanarratiivisesta suurta vaikuttavaa lakiteologista kertomusta sieltä löytyy Raamatusta, joka voisi auttaa ymmärtämään tai antaisi ainakin välineitä siihen, että mistä tässä on kysymys. Kun Paavali puhuu laista, niin hän tarkoittaa koko Tooraa. Kysy vaan. Siitä alusta vielä, niin. Niin, kun puhuit tästä sanakirjamerkityksestä, joka sanalla on, joo. Se on vaan sen merkityksen syntymisen lähtökohta, niin pohdin sitä, että voiko sen ymmärtää ikään kuin sillä tavalla, että se sanakirjamerkitys kuitenkin kuvastaa sitä, minkälainen merkitys sillä sanalla on ollut lauseissa niin kuin aikaisemmin, mutta se ei voi sanoa mitään siitä, mikä se on tällä hetkellä tai tulee olemaan. Et eikö kuitenkin se sanakirjamerkitys niin kuin perustu sille, että minkälainen merkitys sillä sanalla on ollut siinä lauseessa, niin kuin niissä teksteissä, mitä on ollut maailmassa? No se on tavallaan noin, mutta se peruslähtökohta lyhyesti, mitä siellä on tässä sosiorilaisessa kieliteoriassa on se, että kun on olemassa käsite, joka on meidän mielessä, ja sitä vastaa sitten äänenjono. Jonka me ymmärrämme yleensä sanaksi. Mutta meidän täytyy ajatella sen ennen tekstiä ja näkyviä kirjaimia, niin sellaisena asiana, joka nyt on vaan se äänenjono, joka siihen käsitteeseen liittyy. Niin nyt ei saa kuvitella, että nämä merkinnät olisi joku tietty sana. Et kun me näemme sanakirjassa jonkun tämmöisen sanan, vaan sanat on ne tämmöisiä kielisiä merkkeinä, joita on sitten niin kuin kielijärjestelmän täynnä, niin käsitteiden järjestelmä. Ja nyt lingvistit huomas sosiaal ensimmäisenä varmaankin, että eri kielet, kun tämä kielijärjestelmä, ne hahmottaa näillä käsitteillä todellisuutta hiukan eri tavalla. Että totta kai meillä on, jos meillä on tuoli, niin se on tuoli. Mutta sitten hän huomautti, että ranskan ja englannin jokisana river ja rivio, niin ne kuulostaa hyvin samalta etymologisesti. Ne tarkoittaa erilaista joenvoimaa ja semmoinen toinen virta niin kuin järve ja toinen mereen. Ja toinen tavallaan niin kuin puro ja toinen on joki, jos haetaan jotain suomalaista vastin. Elikkä kun tarkasti ruvetaan katsomaan kieliä, niin nämä käsitejärjestelmät ovat se hahmotuksen, todellisuuden hahmotuksen järjestelmiä. Ja nyt toinen esimerkki on se, että täällä pohjoisessa on lumen eri tai veden eri jäätymisaste ja olomuodoille valtavasti näitä termejä, mutta Espanjassa ei enää ole ja Afrikassa ei ole juuri hyvä, kun tietävät sanan lumi siellä. Eli kun ei ole mitään käyttöä semmoisille. Ja täällä on kuura ja loska ja vaikka mitkä, mutta siis nämä käsitejärjestelmät on keskenään hiukan erilaisia. Se johtuu just siitä, että ne käsitteet on erilaisia. Mutta sitten on tämä käytännön taso, tämän teorian tason ulkopuolella, niin kyllähän länsimaisissa kielissä, etenkin jos ajatellaan noin romaanisia kieliä, nämä käsitejärjestelmätkin on noin niin kuin yleisesti ottaen aika lähellä toisiaan. Ja sillä tavalla voidaan niin kuin ymmärtää niitä lauseita. Meillä on vähän vaikea, että meidän ainoa varsinainen lähikieli, sitten on karjalat ja näet siinä, että no niiden suhteen, jos joku haluaa oikein finessejä hakea, mutta siis, että viron kielen suhteen meillä on sitten jo se vaikeus, että siellä on hyvin vähän sitä sanastoa, joka on niin kuin, meillä on niin paljon modernimpi ikään kuin tämä erilainen tämä sanasto, niin viron kielen sanat kuulostaa monet
meistä huvittavilta kuin polkupyörän jalkaratas, niin kyllähän siinä niin jonkunlaista tämmöistä rinnakkaisuutta voi löytää, mutta et se etymologia ei ole tavallaan se, mistä siellä lähdetään sitä hakemaan. Ja nyt sen tähden, että tämä kielijärjestelmän se varsinainen idea on tällainen, ja sitten se sana tai kielijärjestelmät niin kuin käytännössä, niin silloin me voimme tietää, kun me antiikin tekstejä taikka nyt vaikka muita eurooppalaisia tekstejä, vanhempia tekstejä luemme, niin voimme niitä ymmärtää tietysti, mutta meidän täytyy opiskella sitä. Ja sitten meidän täytyy opiskella jopa tietyn aikakauden kieltä. Jos haluatte lukea Shakespearein näytelmiä englanniksi, niin teidän täytyy hirveästi nähdä vaivaa, että te opiskelette Shakespearein englantia. Sen sijaan, että te osaisitte hiukan tämän päivän englantia. Siitä ei tahdo tulla yhtään mitään, kun yrittää lukea Shakespearein. Saatikin sitten, kun mennään antiikin Kreikkaan, eli siis että sieltä täytyy opetella koko järjestelmä silloin. Ja nyt se vastakohtahan tässä oli se, että sanakirjat ja tämä sanojen järjestelmä niin ei ole sellainen, että kaikissa kielissä olisi kuitenkin se käsite siellä sanan taustalla sama. Eli ei ole sellaista universaalia käsitettä, ideaa tavallaan, jota ne sanat eri kielissä vaan sitten merkkaisi. Tämä on se vanha antiikin käsitys, jolla on ollut pitkä vaikutus. Ja nyt kun me tullaan tänne käsitteiden tasolle, niin silloin nämä käsitteet antaa tämän takia meille vasta sen lähtökohdan. Mutta se varsinainen syy ei ole tässä sitten, vaan se varsinainen, siis tämä merkitysteorian laajempaa ymmärtämisen vaan siinä, että ne on yleiskäsitteitä. Ne ei edes voi edustaa partikulaari, koska siis tuoli on minkä näköinen tuoli vaan. Että se on niin kuin sen tietty hahmotus siinä suomen kielen käsitejärjestelmässä, että miten me erotetaan vaikka tuoli ja penkki, tai tuoli ja pöytä, tai tuoli ja palli. Siis että meillä on ne tietyt käsitteet, kun me ollaan kollektiivisesti ne opittu täällä. Ja siinä mielessä, niin kun, jos puhutaan, niin kuin mä viimeksi taisin käyttää sitä esimerkkiä, tai joskus käyttänyt ainakin täällä, että puhutaan näistä STin luentosalin tuoleista, niin tarvitaan pitkiä lauseita kuvaamaan, että minkälaisia ne on ne tuolit. Se sana tuoli ei kerro sitä niin yksistään, vaan tarvitaan se tilanteessa oleva lause, että se muodostaa sen, tai tuottaa sen merkityksen sitten. Ja sen tähden se merkitys varsinaisesti muodostuu lauseessa. Se on tavallaan niin kuin paljon käytännöllisempi kuin se ajatus, että se sanakirja itsessään auttaisi meitä siinä merkityksen avaamisessa. Mutta se pragmaattinen taso on tietenkin se, että jos me lähdemme nyt vaikka saksankielistä teosta, niin kuin jotkut saattavat väitöskirjaa tehdessään joutua lukemaan, niin täytyy käyttää saksan kielen sanakirjaa, ja siellähän nyt vaan ne saksan yleiskäsitteet, ja niiden kautta se lähtee siis, että se oli niin kuin ulkona tästä kuviosta, mutta se täytyy osata ymmärtää, sovittaa tähän silloin, kun sitä merkitystä haetaan, tämä käytännön, mikä yleensä sitten avaa, vaikka sä et tätä nyt varsinaisesti enää kysynyt, mutta siis että sitä eroa avaa on se, että minkä takia on ollut niin hirveän vaikea saada konekielistä käännästä toimimaan tietokoneella kielestä toiseen. Niin se johtuu juuri siitä, että se ei riitä, että lauseessa vaihdetaan niin kuin sanat sanakirjan mukaan, vaan sieltä tulee ihan outoja. Se joskus aikanaan käytiin nuorempana sellaista esimerkkiä, kun Hesari oli laitettu semmoinen konekielisen käännöksen kukkana jostain uskonnollisesta tekstistä, että siisi siis hankkia. Oli koitettu suomeksi kääntää joku englannin kielen lause. En tiedä, tuleeko teille heti mieleen, että mikä lause siellä on. Se oli vähän sellainen eskatologinen lause, että Jeesus vapauttaa pahan valloista, että Jeesus on vapauttaja, deliverer, joka siis on tavarantoimittaja ja hankkija. Eli siis se ei auta se konetta, että kun kone ei pysty tietämään, että mikä sana pitäisi
tietynlaiseen lauseeseen laittaa, ennen kuin sitä konetta opetetaan ihan hirveästi. No sehän on nykydatalla tai sillä datatekniikalla mahdollista, että nykyään niitä käännösohjelmia sitten on ja ne varmaan kehittyy koko aika, mutta ja pakko sanoa tämmöinenkin aina välillä tähän, että nykyään kuulemma osa lehtijutuista tehdään jo tietokoneella ja tekoälyllä ja mä olen sitä kauan jo epäillyt kuin aikaisemmin. No joo, mutta tämä on monimutkainen asia, tämä merkityksen varsinainen muodostuminen ja sitä on hyvä pähkäillä. No mitä se merkitsee nyt tämän laintekojen kohdalla käytännössä, jos me ruvetaan hakemaan sitä taustaa sieltä? Ensimmäinen lähtökohta siinä, että Paavalille tämä lainteot tarkoittaa koko Tooraa, koko lakia, niin se liittyy jo Vanhan testamentin perusteella, Vanhan testamentin mukaan siihen, että se koskee koko temppelijumalan palvelusta, se koskee koko hurskauselämää, rukousta, juhlia, kaikkea mitä Toora käskee. No, Paavalin teologian lähtökohta on yksinkertainen, se on sitten monisteessa myös Galattalaiskirje 2.16. Galattalaiskirje 2.16. Me olemme syntyperältämme juutalaisia, emme syntisiä pakanoita, kun kuitenkin tiedämme, ettei ihminen tule vanhurskaaksi tekemällä lain vaatimia tekoja, eli näitä lain tekoja erganomuu, vaan uskomalla Jeesukseen Kristukseen. Olemme mekin uskoneet Jeesukseen Kristukseen, jota tulisimme vanhurskaiksi häneen uskomalla, emmekä tekemällä lain vaatimia tekoja, eli lain tekoja erganomuu. Tämä nykysuomennos on muuttanut sitä teologista asetelmaa. Ne ovat tietenkin dynaamisesti ajatellen lain vaatimia tekoja, mutta siis se käsite on nyt, tai termi on erganomuu, lain tekoja. Ja se on siis tärkeä erottelu siinä mielessä, että Raamatun käännös vie joskus meitä harhaan sen tähden, että siitä voi tulla liian selittävä ja silloin teologit, niin kuin muutenkin, niin on välttämättöntä, että teologit lukevat novumia kreikan kielestä uutta testamenttia, jotta he ymmärtävät, että miksi tämä erganomuu lain teot on nyt se avaintermi tässä. No, tämän galattalaiskirjeen perusteella on ilmeistä, että nämä lain teot kuuluvat syntyperäisen juutalaisen keskeiseen identiteettiin, eikö niin? Me tiedämme, että ihminen tulee vanhurskaaksi tekemällä lain tekoja. Vaikka me olemme siis syntyperäisiä juutalaisia, koska syntyperäinen juutalainen ajatteli, että ihminen tulee vanhurskaaksi tekemällä lain tekoja. Miksi? No koska kun vanhassa testamentissa Jumala käskee nämä siellä. Pitäkää nämä juhlat, pitäkää minun käskyni, eläkää kunnolla. Olkaa ystävällisiä muukalaisille ja pitäkää huolta köyhistä ja heikoista. Eli kaikki, mitä sieltä löytyy. Kyllä Paavali, juutalainen kirjanoppinut fariseusten liikkeessä, tiesi aivan täsmälleen, mitä lainteot tarkoittaa ja mitä vanhurskaus tarkoittaa siinä hänen edustamassa juutalaisessa. Koska olemme syntyperältämme juutalaisia, hän sanoo. Ja nythän tässä galattalaiskirjan kohdassa kääntää sen ympäri. Nyt me tiedämme Kristuksen tuoman herätyksen ja kääntymyksen jälkeen ja hänen evankeliumisen jälkeen, että ihminen ei tule vanhurskaaksi näiden lain teolla. Ja nyt tämä on niin meille tämmöinen synkässä metsässä polku, valaistu polku sinne, että mitä lain teot tarkoittavat. Ja tämähän tarkoittaa nyt sitä, että tämä liittonomismia ja New Perspektiiviä seurannut Paavali-tutkimus on etsinyt tämän termin selitystä väärästä suunnasta. Ei se löydy jostain niin kuin pakanoiden kohtaamisen rajapinnasta tai siitä, että Paavali olisi vääristellyt tekstejä, vaan siis sehän löytyy tietenkin Vanhasta testamentista. Ja se löytyy niin kuin sellaisella varmuudella ja laajuudella, että se on aivan häkellyttävää. Eli lyhyt analyysi tässä. Siitä taustasta Vanhan testamentin ihmisille
opettajilla teologeille on hyvin tavanomaista kuvata Jumalan palvelemista nimityksellä työ. Ja se on nyt tämä Avodaa, Avodat Israel tuolla. Tämä määrätään sana tarkasti, tämä Jumalan palvelus ja nämä säädökset tällaiseksi työksi, jota Israelin hurskaiden täytyy tehdä. Ja arkielämässä tämä Jumalalle tehtävän työn yksittäiset tekijät ovat heille nimenomaan lain tekoja. Ja se on niin simppeliä, että kreikankielisissä juutalaisissa teksteissä esiintyy tämä sama termi erganomu. Ja sitten se esiintyy niin kuin hebreankielisissä juutalaisissa teksteissä sama hebreaksi. Eli siis, että jos tutkijat olisivat vain aikaisemmin viitsineet lukea vanhaa testamenttia, niin tämä olisi ollut heille aivan selvä asia. Jotenkin kiusallista mulle aikana oli eksegetiikan silloin, kun työelämässä jatkuvasti sekä suomalaisten että kansainvälisten eksegeettien kanssa kamppailin ja taistelin, niin kiusallista oli se, että ne vastaukset, jotka kumoavat heidän teoriansa, löytyvät sieltä niin kuin Raamatun sivuilta. Jos olisi ollut sen verran halukkuutta ja nähnyt vaivaa, että olisi lukenut niitä vanhan testamentin tekstejä, joita olisi pitänyt lukea siihen aiheen käsittelyssä, niin ne vastaukset, he olisivat löytäneet ne vastaukset ennen minua. Mutta eksegetiikka on aina ohjannut, tässähän on sanottu, että merkitystä ohjaa taustatekijät ja tämmöiset erilaiset narratiivit. Heillä on ollut erilainen narratiivi siellä. Ja sitten jos suomalaisilla tutkijoilla on sen päässään semmoinen narratiivi tästä nykytutkimuksesta, että Paavali halusi vain pilkata juutalaisia ja se on hänen ainoa motiivinsa ja sen takia hän keksi tämän termin, niin se on ihan sama sitten mitä vanha testamentti sanoi, eikö niin? No, en mene tähän puoleen pidemmälle, mutta selitän vaan tätä tutkimuksen jännitettä siinä, että ei tämä pitäisi olla mikään yllätys, että tämä lain teot ja tämä Israelille nimitetty työ on ollut näin helposti löydettävissä. Jopa juutalainen rukouskirja Siddur on nykyään yhä vielä tänä päivänä toiseltaan nimeltään Avodat Israel. Mä en nyt lähde tätä avaamaan sen pidempään, mutta kerron vaan, että mä löysin aikanaan tämän. Nämä on sellaisia historiahauskoja pieni yksityiskohtia, mutta jos mä rupean niitä tarinoimaan, niin tämä luento ei pääty koskaan. Tai sanotaan, että mun autoni parkkimittari päättyy ennen kuin luento. Jouni Turtiaisen kanssa, joka on ollut siis Israelissa työssä osa hebreaa hyvin, niin mä näytin hänelle juutalaisten rukouskirjaa kerran yhdessä työntekijäkokouksessa, katseltiin sitä ja lueskeltiin sieltä täältä, ja sitten katsoi siitä etusivulta, että oletko koskaan kiinnittänyt huomioon, että hebreaksi tämän rukouskirjan nimi on Avodat Israel, että se on niin kuin Israelin työ, että juutalaiset mielisen työnä. Se on heille annettu työ. Ja tämmöisestä lähti, kuulkaa, koko tämä mun teoriani liikkeelle. Lähdin avaamaan sitä, että miksi juutalaiset nimittelet omaa hurskauselämäänsä ja rukouselämäänsä työksi. No sen tähden tietysti läpi koko vanhan testamentin sitä nimitetään samalla termillä. Jos sitten luetaan vaikka tästä 2 Mooses 12 kohdasta näistä pääsiäisateriasta, niin täällä lukee vanhasta testamentista, kun tulette siihen maahan, jonka Herra teille lupauksen mukaan antaa, noudattakaa näitä juhlatapoja, on nykykäännös, mutta alkutekstissä lukeekin, noudattakaa tätä työtä avodaa. Pääsiäisen vietto oli se työ, toimi, tämmöinen hurskauselämän teko, joka piti vuodesta toiseen sitten noudattaa. Juhlat ja jumalanpalvelukset olivat tätä hengellistä työtä, mitä israelaiset tekivät Jumalalle. Ja voidaan sanoa, että kun Jumala määräsi kansalle tämän palvelemisen, jumalanpalvelisen työn, niin Jumala on antanut silloin sen käskyn, josta tulee Toora. Ymmärrättekö tämän yksinkertaisen ajatuskulun?
ne säädökset juhlista, laista, niin arkielämän tempuista, sitten ympärileikkauksesta ja puhtaasta säännöstä ja kaikista, niin kun me luemme ne vanhasta testamentista, ne ovat meille vain lauseita. Mutta jos me ajattelemme, mitä Jumala siinä tekee, niin hän antaa nyt nämä säädökset kansalle, ja sitten kun ne kirjataan viiteen Mooseksen kirjaan aikanaan, ei mennä nyt johdanto-oppiin, niin siitä tulee Toora. Eli se on vanha testamentti, se on Toora, Mooseksen laki. Ja nyt kun Paavali katsoo taaksepäin, mitä on Israelin työ, tai Avodat Israelin, nämä erganomu lainteot, niin ne ovat se Jumalan määräys siellä vanhassa testamentissa. Koko tämä pitkä niin kuin luettelo erilaisia juhlia ja sääntöjä, määräyksiä ja uhrikäytäntöjä ja suurta sovituspäivää ja pääsiäisen viettöä ja kaikkea. Eli tämä Israelin työ on aivan yhtäläisyys merkkien kanssa sama kuin Toora. Ja se on juutalaiselle oppineelle, se menee näin. Siitä tulee tämmöinen kokonaisvaltainen käsitys siitä, että tämä on Jumalan käsky, tämä on Jumalan määräys, tämä on Jumalan laki. Eli Toorahan siis suomeksi laki. Työ, tämä avodaa, mitä israelilaiset tekee, niin toisinpäin sanottuna merkitsee vain Mooseksen lain käskyjen täyttämistä. No, en mä ensimmäinen, joka tää löysi sitten noin historiallisesti, vaikka mä luulin taas löytäneen, niin mä oon pari kertaa tehnyt hienoja eksegeettisiä löytöjä, huomatakseni vain sitten puolta vuotta myöhemmin, joku on jo 20 vuotta tai 50 vuotta aikaisemmin löytänyt sen sama asia, mutta ei se mitään, lisää ruutia tarvitaan aina. Ernst Lohmeyer, saksalainen tutkija, on tämän näkemyksen nostanut aikoinaan esiin, mutta sitä on pidetty niin erikoisena, että se on unohdettu ja sivuutettu. Se ei ole päässyt kommentaareihin eikä artikkeleihin, eikä se ole päässyt peruskurssien opetukseen, vaikka olisi pitänyt. Eli tämä on jännä, miten tämä sitten käytännössä menee. Paljon kultaa on kaivettu, näitä merirosvojen aarteita on kaivettu maahan ja sitten ne ovat sinne hiekkaan unohtuneet, kunnes joku Hollywood-ohjaaja ne sieltä sitten löytää. Mutta tämä narratiivi katosi myös, eli se narratiivi, tämmöinen kertomuksellinen todellisuus, että Israelin työ on tätä. Mutta tämä on niin hauskaa, se ei kadonnut koskaan juutalaisten rukouskirjasta. Se ei ole koskaan kadonnut juutalaisesta perinteestä, eikä siitä ymmärryksestä, joka heillä on lain noudattamista. No jos katsotaan vanhan testamentin ja uuden testamentin välisiä juutalaisia tekstejä, jotka löytyvät apokryfikirjasta, niin siellä on viisauskirjallisuudessa Salomon viisaus, eli viisauden kirja, jossa kuninkaista sanotaan, että heidän tekonsa tullaan koettelemaan sen mukaan, ovatko he halukkaita noudattamaan lakia, eli ne ovat näitä lain noudattamisen tekoja, ja laki on Jumalan viisaus, ja hurskaiden tulee valita sen teot, erga, eli tämä erganomu on siellä läsnä. Ja sitten se rinnastetaan täällä Leevin testamentissa, valitkaa itse valkeus tai pimeys, Herran laki tai Beliarin teot. Eli nämä lain teot, Tooran teot tai Beliarin perkeleen teot. Eli juutalaiset itse kyllä hyvin tätä ajatusmallia noudattivat. No Qumranin yhteisössä, josta usein sit näissä yhteydessä puhutaan, niin siellä mahdollisesti yhdessä 4 kuun käsikirjoituksessa sanotaan, että Jumalan eteen tuodaan polttouhrina lain tekoja, mutta siinä on Toora ja Toodaa, niin kaksi sanaa niin kuin mahdollista, kun se on vähän korruptoitunut se teksti, niin kuin siellä monet käsikirjoitukset on se katkelmallisia. Niin tutkijat nyt arvelee, että se onkin ehkä kiitoksen tekoja, mutta se on niin kuin, pakko nyt laittaa vähän, jotta teillä mielenkiinto sääntyisi tai pysyisi jotenkin, niin kuin R on tämmöinen ja
D tämmönen, niin tuota, että onko se laki Toora vai Toora, kiitos, niin tuota, siellä sitten on kysymys siitä, että onko tämä kohta käsikirjoituksessa nyt sitten turmeltunut vai ei. No, vaikka ne olisi kiitoksen tekoja, niin siinä on sana teko kuitenkin, ja se on selvää. Elikkä se on näitä jumalanpalveluksen tekoja, ja sitten lainteot maaseh Toraa, tai maaseh Toraa, ovat tässä tekstissä 4Q MMT sitten hyvin vahvasti esillä, elikkä hebreaksi tämä löytyy tämä sama termi myöskin. No, hieman Paavalista. Tässä ei montaa kohtaa enää tätä esimerkkiä olekaan. Sitten siirrytään kakkoskohtaan, joka on koskee sitten narratiivista juttua enemmän. Miten Paavali on ymmärtänyt tämä lainteot? Kun filippiläiskirjassa Paavali selittää sitä, että minkälainen hän on ollut ennen kääntymystään, niin hän selittää sitä, että miten hyvä ja hurskas juutalainen hän on, miten paljon hän teki näitä lainvaatimia tekoja. Niin filippiläiskirjan 3. luvussa käy hyvin pikkutarkasti selville, että laintekojen noudattaminen oli hänen elämänsä suurin päämäärä. Ja hän monessa kohtaa sanoo sitten muuallakin, Galatalaiskirjan kohdassa on toinen tämmöinen biografinen juttu, niin hän sanoo, että näissä kahdessa, että hän edistyi niissä paremmin kuin luokkatoverit, eli että hän oli aivan kärki oppilaita siellä ja innokas. Ja sitten hän sanoo filippiläiskirjassa tämän jälkeen, että intoni ja kiivauteni osoiti vainoamalla seurakuntaa. Lakiin perustuva vanhurskauteni oli moitteeton. Eli siis, että hän on ottanut todesta tämän Tooran noudattamisen lain teot. Ja tähän hän pyrkivät tietysti ortodoksijuutalaiset tänä päivänä. Että haluatte jotain sitä vertailukohtaa, että kirjallisuudesta tai televisiosta, kun te saatte mielikuvan siitä, että kun siellä on Jerusalemissa näitä torakouluja ja siellä on näitä oppilaita, joilla on ne poskikiehkurat hiuksista tuossa ja karvahatut, niin heidät tunnistaa siitä, että he noudattavat kaikkea, mitä on käsketty ja ottavat sen tosissaan. Paavali oli sen tyyppinen kaveri. Ja on helppo ymmärtää, että tämä Erkan omu, tämä lain teot, on ollut sellainen asia, joka on sitten ohjannut sitä Paavalin elämää. Ja tämä kiivaus, seelos, jonka hän on osoittanut, niin on itse asiassa siinä toisen temppeliajan yhteydessä sellaista kiivautta, jossa Paavali kiivailee Jumalan lain puolesta samalla tavalla kuin nämä makkabilaishurskaat sitten, jotka nousivat pakanoita vastaan 150 vuotta aikaisemmin. Elikkä voimme päätellä, että kun Paavali on pyrkinyt noudattamaan Jumalan lakia kaikessa, mitä on kirjoitettu, niin se on ollut hänelle tämä sama kuin mitä nykyjuutalaiselle tässä rukouskirjassa Avodat Israel, Israelin työ, mitä Mosen kirja sanoo Avodaa työksi ja kreikaksi Paavali on puhunut siitä lain tekoina. Eli kun Paavali nyt on galattalaiskirjassa asettanut vastakkain syntyperäisen juutalaisen lainteot, eli pyrkimyksen lain noudattamiseen, ja hän sanoi, että kun me tiedämme, että ihminen tulee vanhurskaaksi tekemällä lainvaatimia tai näitä lain tekoja, vaan uskomalla Jeesukseen, niin mekin olemme nyt uskoneet Jeesuksen Kristukseen, jotta tulisimme vanhurskaiksi uskon vanhurskaudesta hänen uskomalla, emmekä elämällä tämän vanhan asetelman mukaan näitä lain tekoja noudattamalla. Ja tämä taustahan on Paavella siinä, että hän on tullut ymmärtämään, että
että synnin tähden kaikki Adamin jälkeläiset ovat kuolleet, on myöhäistä yrittää hakea täydellistä vanhurskautta noudattamalla näitä hyviä käskyjä. Ne ovat hyviä käskyjä. Jumalan määräykset ovat hyviä ja periaatteessa ne voisivat olla elämää tuottavia. Mutta sittenhän Paavali sanoo muualla, että korintilaiskirjoissa, että tämä laki, niin sillä on nykyään kuoleman virka. Kun se pyytää ja vaatii rakkautta ja ohjaa hyvään, niin siitä on tullut kuoleman tuottaja. Ja sen tähden vain Kristus tuo täydellisen vanhurskauden. Ja lain vaatimus menettää merkityksensä. Se lain sisältö, se rakkaus ei menetä merkitystään, mutta lain vaatimus menettää merkityksensä. Ja sen tähden armo tulee yksin Kristuksen kautta. Ja tämä on hurja vastakkainasettelu. Se on muuten, kun vähän laajemmin tätä mietitte ja katsotte, niin se on kyllä näin, että ei oikein muuta kuin luterilaisilta ja luterilaisuudessakin sitten täytyy olla aika tunnustuksen luterilainen, että oikeasti tämä lain ja evankelin vastakkainasettelu ja tämä uskovanhurskauden sisältö tulee näkyviin, koska muissa perinteissä, kun toisella puolella on synergismi, eli että ruvetaan kiristämään ja ruuvia ja sanomaan, että ei, että kyllä kannattaa nyt jotain tekoja tehdä, niin siellä on se uhka. Ja toisella puolella antinomismi, ajatellaan, että no ei tässä ole mitään väliä, että nämä on tosiaan vanhoja kauheita käskyjä, niin että saa elää millä tavalla haluaa. Niin tänne kaikki pääsevät taivaaseen. Mutta siis se, että nämä on sitten niin monessa uskonnollisessa perinteessä kuin voi vaan olla, nämä vaarat täällä. Ja isoissa kirkkokunnissa, katolisella kirkolla ongelmansa, reformoidulla ongelmansa, vapaalla suunnilla ongelmansa, noin globaalisti. Ja Suomessahan nyt kaikki on luterilaisia, helluntailaisetkin on luterilaisempia usein kuin nämä vanhat luterilaiset täällä. Sehän näkyi silloin, kun keskusteltiin tästä yhteinen julistus vanhurskauttamisesta. Näköjään koko ST-historia tulee pikkuhiljaa pulpahtelemaan tällä luennolla, mutta ei se väliä. Mutta kun Paavali tekee tämän ison vastakkainasettelun, niin silloin lain teot saa aivan uuden merkityksen. Se tarkoittaa todella, että Paavali asettaa vastakkain koko Tooran ja Kristuksen. Kristus on lain loppu. Näinhän siellä sanotaan roomalaiskirjassa. Ja näin tämmöisen termin merkitys rakentuu. Ei sitä voi rakentaa, jos puuttuu tämä. Sanotaan nyt tämmöinen narratiivi. Tämä ei ole tavallaan pelkkä narratiivi. Se ei ole monta tekijää, mutta siis, että onhan se narratiivi siitä, että mitä Israelin kansan pitää tehdä. Mitä Jumala käskee Israelin kansan tehdä. Tehkää tätä työtä. Jumalan palveluksen työtä. Nyt Paavali sanoo, että se on turhaa työtä. Se on hirveä lause. No. Sitä on sekä Paavali sanoi, että tämä on hulluutta, Luther sanoi, että se on hulluutta, ja joku nykyajan teologi sanoi, että jos joku ymmärtää teologian syvimmiltään, niin hän tulee hulluksi. No niin, näin sitä kohti, eikö niin? Mutta niin kauan kuin olemme siinä vajaita, me kykenemme käsittelemään jotain tässä semanttisesti, ja sitä teemme. Sitten vähän näistä narratiiveista, koska siitä on semmoinen esimerkki, joka mulle on nykyään hyvin läheinen oikeastaan senkin takia, että mä oon sen vasta pikkuhiljaa löytänyt ja tässä se ei ollut kovin laajasti esillä vielä, kun mä kirjoitin Uuden testamentin narratiivista teologiaa, mutta sitten kun mä kirjoitin sitä englanninkielistä versioa, niin siinä vaiheessa kyllä jo sitten onneksi. Oli, että näitä ajatusmalleja löytyy sieltä englanninkielisestä Narrative Theology of the New Testament. Ja on se muistaakseni esimerkkinä nyt sitten tarkennetusti tässä New Testament Semitics-kirjassa, koska mulla on siinä muutama esimerkkitapaus sitten kyllä mukana. Ja se tarkoittaa sitä, että kun mietitään sitä, että millä tavalla narratiivi tai metanarratiivi ohjaa merkityksen muodostumista Uuden testamentin lauseissa, ja siellä on taustalla orjuuden poistamisen tematiikka. Kaikkihan meistä tietää, että orjuuden poistaminen on tärkeä Raamatussa, ja se niin kuin Egyptin orjuus on tämmöinen iso juttu. Siellähän on tavallaan niin kuin tämä Exodus
teologia, joka tuottaa tämmöisen niin kuin varhaisen uskon tunnustuksen, että minä olen Herra, teidän Jumalanne, joka toin teidät pois Egyptistä. Voitte joskus laskea muuta, kun luette Vanhaa testamentin, että montako kertaa tämä lause esiintyy Vanhassa testamentissa. Se esiintyy monta kertaa. Luetaanpa ensin 3 Mooses 25, joka on tämmöinen avainkohta. Jos joku israelilainen sinun lähimmäisesi köyhtyy niin, että hän joutuu myymään itsensä sinulle, älä pane häntä tekemään työtä orjana, vaan anna hänen asua luonasi päiväpalkkalaisen tai muukalaisen asemassa. Hänen tulee työskennellä sinun luonasi riemuvuoteen saakka, minkä jälkeen hänen on saatava vapaana lähteä luotasi perheineen ja palata sukunsa luo isiensä perintömaille. Kaikki israelilaiset ovat minun omaisuuttani. Minä toin heidät pois Egyptistä, ja siksi heitä ei saa myydä niin kuin orjia myydään. Jumala on vapauttanut kansan orjuudesta, Egyptin orjuudesta. Ja siitä seurauksena on, heitä ei saa myydä niin kuin orjia myydään. Eli tämä orjuuden tematiikka on keskeinen. Jakeissa 54-55, ellei kukaan sukulainen lunasta häntä, hänen on perheineen päästävä vapaaksi riemuvuotena, sillä israelaiset ovat vain minun orjiani, he kuuluvat minulle, joka toin heidät pois Egyptistä. Minä olen Herra, teidän Jumala. Eli tämä Egypti on siellä nyt aluksi. Ja sitten on riemuvuoden ajatus, vapautuksen vuosi. 7x7, eli 49 vuoden välein. Nyt tämä riemuvuosi täällä linkittyy sitten eskatologiaa myöhemmin Raamatussa, ja nyt se näissä, tässä on luvussa 25 mainittu 2 kertaa. No luvussa 26 on sitten vielä, minä olen Herra teidän Jumalanne, joka toin teidät pois Egyptistä, missä olitte orjina. Minä murskasin ikeen teidän niskastanne, niin että saatoitte kulkea pystypäin. Eli tämä on vapautuksen evankeliumi. Orjuuteen liittyy ajatus siitä, että Jumala vapauttaa, Jumala katkaisee kahleet, Jumala antaa riemuvuoden. Ja hieman myöhemmin sitten, muutama 100 vuotta myöhemmin, lyhyen ja kurjan kuningasajan jälkeen, toteutuu 2 pakkosiirtolaisuutta. 722 pohjoisvaltio myydään Assyriaan orjiksi, pakkosiirtolaisiksi, viedään sinne he hallitsijat kahleissa, ja sitten vähän yli 100 vuotta myöhemmin, 586 sitten, 76, etelävaltio Juuda viedään Babyloniin. Siellä ollaan Baabelin virtain äärellä, ja sinne viedään kuningaskin silmät puhkottuna, kahleet kaulassa. Eli tämä orjuutus, pakkosiirtolaisuuden orjuutus on se kauhein historia, mitä Vanhassa testamentissa Israelille tapahtuu. Ja tämähän on nyt se, sanottakoon lyhyesti tässä vielä kertauksena se, koska tämä on nyt se raamatuteologian suuri teema. Et kun te katsotte Vanhaa testamenttia, niin siellä on Mooseksen kirja Toora, joka on nyt tämä Avodat Israel, se on se peruskoodi, joka Israelin kansalla on. Sitten siellä on historian kirjat, jotka päättyvät, kertovat kuningasten ajasta, ja sitten ollaan niin kuin luvatussa maassa, ja siellä on suurkuningas David ja sitten tämä Salomo, joka pilaa kaiken, vaikkakin rakentaa Jumalalle temppelin. Sitten tulee temppeliteologia, on kaikki nämä uhrien merkitykset ja muut hienot kuviot siellä, mutta kansa jakautuu, hänen poikansa jakavat. 2 valtioa alkavat taistella keskenään, pohjoisvaltio liittoutuu sitten pakanoiden kanssa sinne Tyyrä ja Siidonin alueelle, ja tulee Iisepeli, tämä kauhea pakana kuningatar siellä, ja hänen jälkeläisensä siellä tapetaan ja siellä juonitellaan, ja Israelin historia on jo aivan tärviöllä, ja sitten tulee Jumalan rangaistus, ja kaikki päättyy siihen. Siis käytännössähän pakkosiirtolaisuus ei ole koskaan päättynyt. Etelän heimosta pienet rippeet pääsevät sinne pyhälle maalle. Toinen temppeli kyllä rakennetaan, ja Herodes sitten rakentaa, että siitä tulee valtava hieno temppeli.
maailman kahdeksanneksi ihmeeksi siellä. Silloinkin oli joku kilpailu näistä ihmeistä, ilmeisesti kuka pääsee 10 parhaan joukkoon. Mutta tuota, se oli iso ja valtava hieno siinä. Ensimmäinen temppelihan oli vähän tätä huonetta isompi, se ei ollut merkittävä ulkonaisesti, mutta toinen temppeli oli sitten jo koko alueena ja ne, siellä oli näitä pylväskäytäviä kaikkia, niin sehän oli valtaisa rakennelma. Mutta siitä huolimatta siellä oli Juudan heimon ja ehkä Benjaminin heimon niin kuin muutamat suvut. Suuri osa oli jäänyt Babyloniin. Meillä on arkeologista evidenssiä paljon siitä, että he jäivät sinne asumaan kauppiaiksi ja muiksi. Ja koko Lähi-Itä on ollut täynnä juutalaisia. Nyt kun on näitä sotia ollut ja pohdittu kaikkia katsottu ja sitä, että mikä juutalaisten asema Iranissa ja Irakissa ja näissä, missä länsimaista luulu ja Syyriassa luulu, että siellä ei ole juutalaisia lainkaan. Ja siellä on asunut juutalaisia sukuja meidän päiviä asti. Nyt niitä on sitten sieltä perattu pois näissä aika hurissa vaiheissa, missä on tässä oltu. Mutta siis, että pohjoisvaltiot, nämä 10 heimoa, eivät ole koskaan palanneet. Vanha testamentti kuvaa vain sitä toivoa siellä profeettojen kautta, että jossain vaiheessa Jumala vastaa, jossain vaiheessa Jumala vapauttaa. Ja sitä kuvataan nyt riemuvuoden avulla. Eli tämä vaihtuu, tämä Egyptistä vapautuminen pakkosiirtolaisuuden päättymiseksi ja pakkosiirtolaisuudesta vapautumiseksi. Ja se tapahtuu Daavidin jälkeläisen avulla, kun Israelin Messias tulee, ja voitte kertaukseksi lukea nyt sitten Jesaja, Jeremia ja Hesekielin kirjat. Kaikki heistä kirjoittavat Daavidin pojasta, joka tulee, päättää pakkosiirtolaisuuden, rakentaa temppelin, eskatologisen temppelin, tuo pelastuksen ja yhdistää sitten kansan ja Israelin. Mutta vanha testamentti ei tästä todista. Vanha testamentti todistaa vain siitä kurjuudesta, että kaikki on päättynyt ja väki on heitetty ympäri maita. Siitä lähtien tietenkin ulkomailla aina niin sanotussa diasporassa asunut enemmän juutalaisia kuin Israelissa. Ja tänä päivänäkin. Taitaa vieläkin olla niin, että tämä on vanha knoppivitsi, mitä mä oon aina heittänyt. Mutta tiedättekö, mikä on suurin juutalaisten kaupunki maailmassa? Hannu tietää, ei saa sanoa. Saat sanoa. Newyorki. New York. Siellä on asunut pitkään lukumääräisesti eniten etnisesti juutalaisia. Nyt en tiedä, onko Israelissa joku kaupunki, jossa asuu niin kuin väkimääräisesti enemmän. Mutta siis, että sitä se tarkoittaa, että Israelin kansa on muissa maissa. Teillä tietymättömillä sukupolvesta toiseen 2000 vuotta. Juutalainen synagogan rukous odottaa Daavidin poikaa. Kannattaa muuten katsoa, jos sitten muualta löydä, niin ST:n luennosta löytyy nämä juutalaisten synagogan jumalanpalvelukset ja rukoukset. On tietysti siinä Uuden testamentin narratiivisessa teologisessakin kerrattu. Siellä juutalaiset rukoilevat joka viikko, että Jumala antaisi Daavidin pojan, päättäisi tämän pakkosiirtolaisuuden ja toisi rauhana. Elikkä riemuvuoden julistaminen ei ole lainkaan mitätön asia narratiivisesti. Se on itse asiassa kanonisen teologian, niin kuin koko Raamatun teologian kannalta hurja juttu. Ja nimenomaan Israelin kansan tämä pelastuksen sanoma sidotaan nyt riemuvuoden koittamiseen. Orjuuden poistamiseen. Tämä evankeliumi, jota Uudessa testamentissa sitten tällä tavalla kuvataan, niin oli idullansa testamenttien välisenä aikana. Jälleen Qumranista, nyt ei tiedetä kenen, minkä eskatologisen ryhmän tämä on niin sanottu Melkisedek-fragmentti. Me emme tiedä, uskoivatko Qumranin hurskaat, tällä sivulla 5b-kohta, uskoivatko Qumranin hurskaat itse näin vai olivatko he vain niin kuin löytäneet tämmöisen tekstin, mutta siellä sanotaan, että
että kun Melkisedek tulee tämmöinen valtaisa taivaallinen enkeli, niin Jumalan riemuvuosi toteutuu. Tänä riemuvuonna te palaatte kukin omalle maallenne. Kohdan tulkinta viimeisille ajoille koskee vangittuja. He ovat Melkisedekin perintö ja hän tuo heidät takaisin julistajille vapautuksen, jotta he pääsisivät kaikkien rikkomustensa velasta. Näin pakkosiirtolaisuuden identiteetissä elävät juutalaiset, vai kumranlaiset asuivat jopa siis pyhällä maalla, niin siitä huolimatta he ajattelivat, että tämä eskatologinen pelastus on vielä edessäpäin. Tämä on rauhan päivä, tässä tekstissä sanotaan, niin kuin hän sanoo profeetta Jesajan kautta. Ja Jesaja sanoo, kuinka ihanat ovat vuorilla ilosanoman tuojan jalat. Hänen, joka julistaa rauhaa, tuo hyvän sanoman, tuo pelastuksen sanoma ja sanoo Sionille, sinun Jumalasi on kuningas. Ja kohdan tulkinta näissä on niin hauska, täällä on aina tämä kohdan tulkinta. Sanan tuoja on hengen voideltu, niin kuin Daniel sanoo hänestä, voideltuun, eli siis Messias. Tämä on hebreaa, niin siinä lukee Masias, siinä lukee Messias. Sanan tuoja on hengen Messias, ja Daniel sanoo hänestä, Messiaaseen ruhtinaaseen asti on 7 vuosiviikkoa. Eli tämmöinen toivo oli riemuvuodesta. Että juutalaiset odottivat ja odottivat, että Messias tulee, Daavidin poika tulee ja toteuttaa nyt tämän pelastuksen. Ja nyt on tietenkin mielenkiintoista sitten, että mitä tämä tarkoittaa. Uudessa testamentissa pakkosiirtolaisuus päättyy, vangit ja orjat palautetaan pyhälle maalle. Tämä Jesajan evankeliumi ilosanomasta, ihanat ovat vuorilla ilosanoma tuojan jalat, siis evankeliumin tuojan jalat, niin kun menemme Uuteen testamenttiin, siirrymme katsomaan, mitä Jeesuksen Nasaretin saarnassa sanotaan, niin hän lainaa siellä Jesaja 61. Herran henki on minun ylläni, sillä hän on voidellut minut, hän on lähettänyt minut ilmoittamaan köyhille hyvän sanoman, parantamaan ne, joiden mieli on murtunut, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlituille kahleiden kirpoamista, julistamaan Herran riemuvuotta, päivää, jona Jumalamme antaa palkan. Ja sitten hän sanoi, että tänä päivänä tämä on toteutunut. Eli riemuvuosi koittaa, kun Jeesus astuu esiin. Ja tämä Nasaretin saarna on, vaikka se on tavallaan vanhan testamentin teksti, niin se on yhdistetty Jeesuksen vieläpä niin kuin toiminnan sen alkuvaiheisiin, ne Galilean evankelioinnin vaiheisiin, niin se on mielletty tämä ja nämä Jeesuksen seuraajat, jotka ovat tallentaneet tätä Jeesuksen sanojen perinnettä, niin ovat myöskin ymmärtäneet, että tämä lause kuuluu yhdistää Jeesukseen. Tämä on se Jeesuksen lause, joka kertoo Nasaretissa hänen sanomastaan. Ja sitten, että Jeesukselta tulee tämä lyhyt lause siinä, että tämä on toteutunut tänä päivänä. Ja näin tämä Luukkaan evankeliumista löytyvä evankeliumikohta yhdistää nyt tämän orjien vapauttamisen ja riemuvuoden aiheet. Ja tästä sitten nähdään, että tämä pitkä kertomus, joka siis lähtee siitä, että vanha Israel on Egyptissä orjina, ja Jumala heidät vapauttaa. Ja ensimmäinen Mooses heidät johtaa vapauteen. Ja sitten tulee pakkosiirtolaisuuden tematiikka, jossa luvataan, että sama riemuvuosi, joka koittaa vanhan testamentin kansalle, koittaa nyt pakkosiirtolaisuuden ihmisille. Orjat vapautetaan. Ja nyt se koskee kaikkia ympäri maita vankeuteen heitettyjä heimoja. Nyt sitten Jeesus linkittää sen tähän, että hän tuo mukanaan pelastuksen päivän, sana evankeliumi,
itsessään jo niin kuin pitää sen sisällään tietenkin, koska se on tämä Jesajan evankeliumi, tämä hyvä sanoma, ilosanoma, joka julistetaan tänne pimeyden varjon maahan. Ja Johannes Kastaja, kun hän julistaa sitä, että mitä tämä evankeliumi toteutuminen merkitsee, julistaa, että kuka hänen jälkeensä tulee, joka on häntä paljon suurempi. Hän valmistaa tietä, niin ne Raamatun kohdat selittävät siellä taustalla. Hän valmistaa tietä pakkosiirtolaisille, että he voivat sitä tietä myöden palata Jumalan luokse. Se mielletään, että palaavat niin kuin pyhään maahan, mutta itse asiassa se sitten Jeesuksen opetuksessa alkaakin tarkoittaa, että he palaavat Jumalan valtakuntaan, eli Kristuksen valtakuntaan, jossa kaikki Jumalan lahjat ja Jumalan uusi pyhäkkö, jota ei ole käsillä tehty, toteutuu. Eli tämä on hämmentävän laaja tämä narratiivi, joka ohjaa merkityksen muodostumista. Että kun se on siellä Uuden testamentin lauseiden taustalla, niitä lauseita ei sen jälkeen voi ymmärtää millään muulla tavalla enää. Ne ovat riemuvuoden lauseita. Ne ovat sitä, että todella Jumala on nyt vastannut siihen kansan huutoon ja siihen hätään, joka maailmassa on. Ja lähettänyt vapahtajan. Elikkä kun riemuvuodesta puhutaan, niin silloin pelastussanomaa, pelastuksen julistusta ei voida muotoilla enää sillä tavalla, että valittaisi, otetaan vähän teoriaa mukaan, sitä ei voi muodostaa sillä tavalla enää, että valitaan vapaasti koodia. Ei oteta mitään tahansa sanoja sieltä, vaan otetaan sieltä Egyptistä vapautuminen, pakkosiirtolaisista vapautuminen, riemuvuosien toteutuminen, orjien vapauttaminen, kahleiden katkeaminen. Ja sen jälkeen meillä on tämä suuri historian kertomus siinä, jota sitten tutkijat ovat pitkään nimittäneet pelastushistoriaksi. Ei sen tähden, että se olisi joku kiva konservatiivinen tapa kuvata Raamattu, vaan sen tähden, että Raamatun kirjoittajat, Uuden testamentin kirjoittajat itse laativat tämän pelastushistorian siellä. Ja sitä laatii myös Paavali, joka tietysti hyvin laajassa mitassa tätä kuvaa. Paavali näkee tämän sitten tämmöisenä farisealaisena teologina laajassa mittakaavassa, koska hän näkee sen sillä tavalla, että ihmiset orjuutetaan oikeasti jo Aadamissa. Ja niin ei tietysti Jeesus kyllä julistanut, koska hän julistaa, että ihmiset ovat poikeneet pois ja Israel elää kaukana Jumalasta. Hän vaatii kaikkia tekemään parannuksia. Tavallista kansaa ja papistoa ja oppineita ja niin kuin vanhan testamentin professoreita ja kaikkia. Hurjaa tekstiä. Mutta siis, että Paavali sanoo, että kaikki kuolevat Aadamissa ja sen jälkeen asia täytyy nähdä, tämä orjuuskin täytyy nähdä toisenlaisena. Siitä tulee lain orjuutta, koska lailla on tämä kuolemavirka. Ja laki pitää otteessaan ihmisiä, eikä siitä päästä. Tämä rakkauden vaatimus. Ja tässä on tämä tuska kaikille sukupolville. Kaikki ihmiset haluaisivat rakkautta, ja se rakkaus tuhoaa heidät. Se vaatimus tuhoaa heidät, koska lailla ei ole voimaa synnyttää rakkautta, vaan se synnyttää kuolema. Ja nyt Paavali sanoi, että tämän orina ihmiset ovat eläneet. Mutta kun Jumala lähettää poikansa, Galattalaiskirje 4:4, Kristus lunastaa lain alaisina elävät vapaiksi. Elikkä synnin orjuus, lain orjuus ovat Paavalille hyvin tyypillistä retoriikkaa. Ja sitten hän selittää sitä, että riemuvuoden toteutuminen merkitsee vapautumista molemmista, lain orjuudesta ja synnin orjuudesta. Tähän liittyy muuten roomalaiskirjeen 3 sitten tästä synnin orjuuden tematiikasta mielenkiintoinen näkökulma tähän pakkosiirtolaisuuden problematiikkaan, tähän suureen narratiiviin, joka Paavalillekin on tärkeä.
Ja se on se, että Jumalahan on jättänyt kansan synnit rankaisematta. Jumala on ikään kuin säilönyt israelilaiset muiden kansojen joukkoon. Kansa on saanut ajallisen rangaistuksen, mutta ei ikuista rangaistusta vielä. Niin kuin eivät pakanatkaan. Kukaan Jumalan luotu. Tämähän on aina herättänyt, tämä liittyy todella isoja uskonnollisia kysymyksiä, mutta aina herättänyt sitten ihmisten mielenkiintoa, että miksi Jumala ei vaan poistanut pahaa maailmasta. Miksi Jumala ei yksinomaan palauttanut Israelia sinne ja sanonut, että kaikki on hyvin. Itse asiassa tämä New Perspective on Paul, tämä liittonomismin kuvitelma, jossa he ajattelevat, että juutalaiset itse asiassa elivät armosta mukavaa tämmöistä liittonomistista elämää, että se nyt oli hiukan synergististä, mutta mitä siitä, että se oli kuitenkin sellaista, että siellä oli niin kuin temppeli nämä uhrikäytännöt ihmisten apuna ja se kuin leppoisaa, ei oteta elämää niin vakavasti sellaista juutalaisuutta. Tämä on se liittonomismin tapa selittää tätä. Niin se ei toimi. Sen sijaan ihmiset pohtivat sitä, että Jumalan olisi pitänyt tehdä tiliä synnin kanssa ja Jumala on jättänyt sen tekemättä. Ja nyt roomalaiskirje 3. Paavali puhuu Jumalan pitkämielisyydestä, eli siitä, että vaikka kansa oli uskoton, ja pakkosiirtolaisuudessa, niin Jumala on pysynyt uskollisena. Se on niissä 3. luvun alkujakeissa. Jumala ei ole ollut hiljaa. Jumalan käsi ei ole ollut liian lyhyt auttamaan, vaan hän on odottanut ja odotuttanut koko ihmiskuntaa, jotta hän lähettäisi Kristuksen vapahtajaksi. Tällä tavalla hän voi osoittaa vanhurskautensa, tämän pelastavan vanhurskauden, uskon vanhurskauden toteutumisen, että Jumala vanhurskauttaa sen, joka uskoo Jeesukseen. Ja tämä on ihan häkellyttävää Paavalin teologiassa, että roomalaiskirjan 3. luvun mukaan uskon vanhurskaus merkitsee pakkosiirtolaisuuden päättymistä ja vapautta ulkonaisista lainteoista ja sitä avodat Israelista. Se on se vaihe, jolloin orjuus päättyy ja kahleet kirpoavat. Vapauteen Kristus vapautti teidät. Tällä tavalla tämä iso narratiivi siis Paavalin teologiassa synnyttää monta eri teemaa tästä vapaudesta ja on ohjaamassa tätä teologista ymmärrystä myöskin. Sitten pohdimme lyhyesti sitä, että merkitys ei ole mitä tahansa. Eli tämä on nyt se osio, mitä tästä opimme, eikö niin? Kun tässä on nyt 2 luentoa tämän mun kirjan pohjalta pidetty, ja on tämä laaja näkökulma siihen, että millä tavalla nämä Raamatun sisällä olevat väistämättömät tekijät ohjaavat merkitystä, niin sillä on merkitystä koko Uuden testamentin teologialle ja siitä myötä sitten kirkon opille, dogmatiikalle ja sille, että mitä tänä päivänä uskomme. No, se yleisin lause, mitä te kuulette tänä päivänä ja luette Helsingin Sanomista ja Naistenlehdistä ja mistä vaan, niin että kaikkihan on tulkintaa. Mitä väliä sillä on? Ei tietenkään kaikki ole tulkintaa. Ei se muuta, kaikki on tulkintaa niille, jotka on niin kuin ranskalaisen filosofian sokaisemia, jotka kuvittelevat, että mitä merkitystä, kielellistä merkitystä ei ole olemassakaan. Siis täyttä relativismia. No siitä puhutaan ehkä enemmän huomenna siinä postmodernismia ja arvokiistaa käsittelevässä luennossa, mutta siis noin periaatteessa tämä on sellainen ideologinen suuntaus, joka on meidän aikanamme yrittänyt murtaa käsitystä
merkityksestä. Mutta niin kuin ensimmäisessä luennossa kävi ilmi tietyssä määrin, voitte kerrata sitä monistetta siellä ja sitä luentoa, jos haluatte, nämä filosofit eivät itsekään usko, että kielellä ei olisi merkitystä. Miksi kukaan viitsisi kirjoittaa paksuja kirjoja, jos hän ajattelee, että sillä ei ole mitään merkitystä? Kielellinen merkitys ei ole mitä tahansa. Ja se, mitä mä ekassa luennossa selitin siitä, miten tämä Saussuren jälkeen Emile Benvenist, tämmöinen Benveniste-niminen ranskalainen professori, selitti tästä, että miten merkitys syntyy lauseissa, että miten tämä koodaaminen, encoding tapahtuu ja miten se merkitys siinä on silloin se varsinainen merkitys, niin silloin nämä varhaisemman kielifilosofian virheet korjattiin. Meillä on tietysti olemassa niin kuin nämä kaksi taustaa siellä luterilaisina, ja se on vähän kiusallistakin. Eksistentialismin mukaan ja Rudolf Bultmannin mukaan ne Uuden testamentin lauseisiin ei voi luottaa lainkaan, koska ne edustaa vain antiikin mytologiaa. Ja nyt tuli sitten nämä Derridan ja Foucaultin ja muiden edustama jälkistrukturalismi, eli niin sanottu postmodernismi, joka on lukijakeskeinen, niin se kuvittelee, että nykylukija antaa kaikille menneisyyden teksteille merkityksen, koska mitään pysyvää merkitystä heidän mielestään ei ole olemassa. Nyt molemmat näistä suuntauksista ovat tai on osoitettu virheellisiksi, kun tämä Benvenisten edelleen kehitelmä Saussuren teoriasta otetaan huomioon. Tekstin kielinen merkitys voidaan erittäin hyvin selvittää keskittymällä siihen, että miten merkitys muodostuu lauseissa, miten tämä encoding tapahtuu. Kysymys on siitä, että kun joku puhuu tai on Uuden testamentin aikana puhunut todellisuudesta, puhunut Kristuksesta, puhunut hengellisestä merkityksestä, Jumalan toiminnasta, ja silloin hän postuloi näitä mielessä olevia tapahtumia ja edessä olevia tapahtumia kokonaisiin lauseisiin ja luo merkityksiä. Ja silloin syntyy tämmöinen käsillä oleva hetkellinen merkitys niihin lauseisiin, kontekstuaalinen merkitys, lausen merkitys. Eikä mikään estä tämän ajan tutkijaa saamasta tuota merkitystä selville. Elikkä tämä merkityksen muodostuminen, kun se tuodaan semioottiseen analyysiin, siitä muodostuu, siitä tulee paljon yksinkertaisempi kuin mitä se on aikaisemmin ajateltu olevan. Voisi ehkä sanoa, että eksegetiikassa ja tulkintateoriassa on siirrytty vähitellen sanojen selittämisestä ajatusten selittämiseen. Ja sama on ehkä tapahtunut jollain tavalla kuin Raamatun käännöksen kehittymisessä, kun vanhoissa käännöksissä koitettiin sana sanalta vaihtaa sanakirjasta sopivat sanat sinne suomennokseen, niin nykyään ymmärretään, että täytyy koittaa kääntää ajatuksia. Että millä tavalla siinä lauseessa on se ajatus esitetty. No siitä tulee se vaikeus sitten, että millä tavalla nyt saadaan. Tulee vähän tulkintaa mukaan, ja niin kuin äskenkin jonkun lauseen kohdalla huomautin, niin siitä voikin tulla sitten vähän sellainen lause, että osa merkityksistä jää piiloon. No, Raamatun kääntäminen on äärimmäisen vaikea asia, se ei tahdo aina onnistua. Niin, tuli mieleen vaan se Kristus meissä, tai teissä, kummisen tuli. Kun sitten toinen kirkko Raamattu kääntää Kristus teidän keskellänne. Tämän tyyppisiä juuri. Eikä ne ole sama asia. Sehän ei. On ihan itsestään selvä. Niin. Mitenkä Raamattun kääntäjät voivat niin kuin tämmöisiin virheisiin? Se on jonkun mielestä virhe ja sitten jonkun mielestä se on yksi tapa yrittää niin kuin sanoa nykysuomeksi se sama asia. Ja silloin kun sitä toteuttaa, niin silloin lopputulos usein on se, että se laimenee se.
että sieltä jotain katoaa. Ja, minusta se on paha virhe. Niin se on. Ja sitten, siis ylioppilaslautakunta ei hyväksy sitä. Toivottavasti. Mutta sen takia tämä onkin hyvä ottaa tässä ennen tätä viimeistä kappaletta niin esille sillä tavalla tämä käytännöllinen näkökulma, että sen takia tarvitaan teologeja, jotka opiskelee kreikkaa ja oppii lukemaan novumia ja tietää, että mitä siellä oikeasti sanotaan, koska sehän on totta, että kun mä tässä opetan, että merkitys syntyy lauseissa ja meidän täytyy olla välineet sen selvittämiseen, niin silloin puhutaan kreikan ja hebrean kielistä merkityksistä ja teksteistä. Koska käännös on ja sitten taas käännös. Mutta tämä on tietysti sitä teologeille tulevaa. Vähän kovempia vaatimuksia kuin sitten seurakuntalaisille, mutta sitten täytyy osata myöskin selvittää sitä, että miksi käännökset ovat vähän erilaisia jossain kohdissa. Mutta onneksi ei ole mahdoton tehtävä, että siihen sitten teologia jatkuvasti koulutetaan niin kauan kuin koulutetaan, ja ketkä nyt käy edes kieli, noi kurssit ja lukee Raamatun tuolla. Toivokaamme parasta, mutta vanhana ukkona pelkään aina pahinta, että kun vaatimuksia höllennetään, niin silloin ammattitaito höllenee siinä samassa. No, lopuksi viimeiseltä sivulta sitten ajatus, että tämä kielellinen käänne, josta tässä on nyt puhuttu, niin se on tuonut mukanaan metodimurroksen ja Raamatun tutkimus muuttuu. Lauseissa syntyvän merkityksen tarkastelu on vaativa tehtävä. Se edellyttää monen osatekijän hallintaa. Yhdessä semioottisen analyysin kanssa narratologian ja kertomuksen keskittyminen on antanut merkitysten pohtijalle uusia välineitä. Ja tämmöinen tekstikeskeinen hermeneutiikka kykenee jäsentämään kirjoittajan teologista systeemiä entistä paremmalla tavalla. Siellä on tätä yksittäisiin termeihin liittyvää pohdintaa, sitten on näiden laajempien lauseiden pohdintaa ja sitten tämmöisten hyvin laajojen narratiivien pohdintaa, jossa sitten nämä sisältöjen keskinäinen vuorovaikutus näkyy ja siitä pystytään jotain sanomaan. Eli on asioita, jotka ohjaavat teologiaa ja sitten on asioita, jotka rajaavat niitä valintoja, joita siellä on. Tätä välineistöä meillä on. Ja Raamatun teksti ja niitä lukevan kirkon välineen suhde on mahdollista ymmärtää, mahdollista selittää. Ja kirkon oppi, dogma on aina perustunut lähdeteksteihin, ja niin se perustuu tänäänkin. Ensimmäisen luennon alkulause oli, että voiko semiotiikka siis pelastaa Uuden testamentin teologian? Minä vastaan nyt, kun kirjakin on tehty, että se on jo tehnyt sen. Kiitoksia. Kiitos.